mulla olisi kyllä hurja määrä, musta koulunkäynti oli ainakin tosi ihanaa, mutta kyllä mä niin kuin menen nyt siihen, mikä mulla ekana tuli mieleen. Ja Välkky on sellainen opettaja, joka mulla tuli heti ekana mieleen. Ja Välkky oli meidän biologian ja maantiedon opettaja sekä yläasteella että lukiossa. Käpylän yläaste kautta Käpylän lukio, Onnentie 18. Ajatelkaa, että koulu voi olla osoitteessa Onnentie 18. No, hurjan innostunut aiheesta. Se on tietenkin kauhean tärkeää, että niillä tunneilla tuli sen tunne, että eihän maailmassa mitään muuta tarvitakaan kuin biologia ja maantiedettä. Että niistä kaikki tämä niin kuin homma koostuu. Ja se innostus niin kuin näkyy monessa asiassa tietenkin siinä niin kuin tavassa niin kuin puhua ja sitä rakkaudesta niihin kaikkien öttimöntiäisiin ja niin kuin asioihin liittyen. Mutta myöskin siinä esiintymisessä, että hän on sellainen tähän niin kuin viuhto pitkin sitä katederia edes takaisin. Ja siihen aikaan vielä koulussa käytettiin tämmöistä ihan niin kuin vanhan ajan liitutaulua, että mä en ole tätä nykyteknologiaa saanut koskaan koulussa kokea. Niin se piirtämisen ja kirjoittamisen määrä oli huikeeta ja miten ne niin kuin, millä semmoisella niin kuin voimalla ja vauhdilla ja sellaisella jotenkin semmoinen niin kuin entusiasmi, mitä vaan voi kadehtia, niin se oli enemmän semmoista niin kuin teatterin ja näytelmän seuraamista, jolloin niitä asioita tietenkin myöskin jäi mieleen. Se, että miten joku kilkki kasvaa uudestaan, kun kilkki leikkaa tohon reijän, siinä kasvaa uusi pyrstö ja uusi pää, ja kun kilkki leikkaa näin, niin kilkki kasvaa tonne, niin mä otin, aah, just joo. Että hän oli kyllä tällainen niin kuin hurjan antautunut ja omistautunut sille omalle asialle, mutta myöskin meille oppilaille. Mä luulen, että Välkyllä, ja toki monella muullakin, mutta Välkyllä oli niin kuin paljon ensinnäkin niin kuin esimerkki siitä, mitä se sellainen opettaminen on, joka saa niin kuin innostumaan tulemaan mukaan, olemalla itse innostunut. Se oli niin kuin ehdottomasti sellainen asia, joka en mä sitä silloin varmaan sillä tavalla tiedostanut, eikö niin? Että se oli enemmän sitä, että siinä iässä, kun on koulussa, niitä asioita imee, niitä kausti ajattelematta. Ja, hän innostui niin paljon, että mä sitten tietenkin päätin kirjoittaa biologian ja maantiedon ylioppilaskirjoituksessa, ja ne meni hienosti ja hyvin, joten hän oli ihan hyvä opettaja siinäkin asiassa. Kyllähän niin kuin hänen esimerkkinsä ja sellainen niin kuin lämpönsä sitten varmaan jätti jälkeensä. Ja sitten kun me oltiin ehkä poikkeuksena luokka muutenkin, kun meillä oli tämmöisiä vanhojen päiviä ja kun meillä oli sitten taas vastaavasti penkkareita ja muuta, niin me kutsuttiin opettajia niihin juhliin mukaan. Ja sitten Välkkyä ehdottomasti, että niin kuin muutama opettajista niin kuin myöskin lähti ja halusi tulla mukaan. Että sitten häntä on tavattu niin kuin sen jälkeenkin sitten aikuisiässä muutaman kerran luokkakokouksissa. Että mä luulen just ehkä sellainen niin kuin sellainen niin kuin rohkeus ja avoimuus ja sellainen niin kuin välittäminen sillä tavalla, että sillä ei ole merkitys minkä ikäisiä tai mitä ollaan. Silloin tietenkin oppilaana ajattelee, että toi on varmasti niin kuin todella paljon meitä vanhempi. Todellisuudessa eihän me koskaan kenenkään opettajan ikä edes tiedetty. Mutta se oli semmoista niin kuin, ilman rajoja asioiden tekemistä.